Niin, hyvää päivää, Maija. Tervetuloa, että mäkin kertoisin videon matkapakalle tänään ikään puheen. Tässä on nytten sellainen, että tämä taukku alkuun asti on puhelimena. Sitten aloitan tuntityön. Tuntitaksella työtä toisessa paikassa. Siitä ei sitten videoja kuvata oteta, koska se on sellainen paikka. Sellainen viettäkäntikymmisen työsopimuksen ja tälleen, tolleen polleen. Joo, tässä on sitten mielenterveyshoitajakamma ja piikin laittaa psykoosia tällä. Niin kuin morjens.